Moi vaan, minä olen Matti, paljensalka fysio- ja kipukaupan fysioterapeutti. Tervetuloa jälleen perjantain liikevälipalan pariin. Tämän päivän liikevälipalassa me rakennetaan loppuun se vähän haastavampi polviseisontarutiini. Mikäli sinä et ole katsonut niitä kahta aikaisempaa osaa ollenkaan, niin tässä vaiheessa me suosittelen sieltä menemään sinne liikevälipalan soittolistaan ja katsomaan sieltä osa 1 ja osa 2 tätä haastavampaa polviistuntarutiinia. Mikäli nämä liikerutiiniharjoitukset tuntuvat siusta liian hankalilta, niin siinä tapauksessa minä suosittelen sinulta menemään kipukaupan verkkosivujen kehokorjaamolle ja katsomaan sieltä lonkkien perushuollon, josta löytyy paljon samoja elementtejä kuin mitä tästä liikerutiiniharjoituksesta löytyy. Mikäli sinä koet saavasi hyötyä tästä harjoituksesta, niin jaa ihmeessä tätä eteenpäin. Muista myös tykätä videosta, tilata meidän kanava ja painaa sitä pientä kelloa, niin saat muistutuksen aina kun meiltä tulee uusi video ulos. Mutta mennäänpä sitten itse harjoitukseen. Se varmaan muistat, että tätä harjoitusta varten sinun pitää ottaa ne häiritsevät sukat ja kengät pois jalasta ja ottaa itsellesi vähän tilaa. Käydään ensin läpi se ensimmäinen rutiini. Sehän lähti siitä, että se isot lattialla ja sun polvet on koukussa. Siitä niin sinä voit joko käsien avulla täällä selän takana tai ilman käsiä liikotella itseäsi puolelta toiselle. Sen jälkeen kun sä olet saanut jalat jompaan kumpaan kulmaan, on tehtävä oli työntää painoa eteenpäin ja nousta ylös sinne polvien päälle. Ja sitten sieltä pitää paino siellä edessä ja hissukseen laskeutua takaisin alas, kunnes pääset takapuolellesi lattialle. Sen jälkeen se vaihdat ne jalat toiselle puolelle ja sieltä nojaat eteenpäin, nouset sinne polvien päälle ja sitten hidas lasku takaisin alas. Se oli se ensimmäinen rutiinin osa. Rutiinin toinen osa lähti siitä, että se seisot tukevasti jalat lonkkien levyisellä haaralla, astut semmoisen lyhyen askeleen taaksepäin, lasket on polven lattiaan laitat sun nilkan maata vasten, kierrät säären tonne toisen jalan taakse ja sitten hissukseen istut sinne lattialle. Sieltä siihen työnnät painoa taas eteenpäin, että pääset jalkojen päälle, kierrät säären suoraksi, laitat varpaat maahan ja pusket itsesi ylös. Eli lyhyt askel taakse, polvi lattiaan, nilkan ojennus, säären kierto, istutuminen alas, Painon siirto eteen, säärenkierto takaisin, varpaat maahan ja työntö ylös. Lyhyt askel taakse, polvi maahan, nilkan ojennus, säärenkierto, istuutuminen alas, työntö eteenpäin, säärenkierto, varpaat maahan ja työntö ylös. Nyt me yhdistetään nuo kaksi toisiinsa ja se kytkös löytyy sieltä ensimmäisen rutiinin lopusta, kun sinä olet noussut sinne polvien päälle. Lähdetään siis lattialta istuen. Sieltä sinä kierrät itsesi jompaan kumpaan suuntaan, josta sinä työnnät painoa eteenpäin, jotta sinä pääset polvien päälle. Ja nyt tästä asennosta se takimmainen jalka astuu eteenpäin jonka jälkeen me kierretään sääri suoraksi, laitetaan varpaat maahan ja noustaan ylös. Huomaa, että ollaan pidemmässä käyntiasennossa kuin missä oltiin siinä kakkososan rutiinin kohdalla. Täältä mennään takaisin alas. Nilkan ojennus, säären kierto. Ja nyt me halutaan astua takaisin sinne polvelle, mistä me lähettiin. Ja sieltä hissukseen jarrutella itsemme takaisin alas ja tuoda jalat suoraksi tai pystyyn. Toiselle puolelle. Käännytään polvet maahan. Paino eteen, työnnytään ylös. Takimainen jalka astuu eteenpäin. Nyt taimaiseksi jäänyt jalka kiertyy suoraksi. Varpaat maahan ja työnnä ylös hallittu laskeutuminen, nilkan ojennus, säären kierto, jalka astuu takaisin tuonne taakse, päästään taas polvilleen, sieltä hidas laskeutuminen alas ja nostetaan polvet ylös. Mennäänpä muutaman kerran molempiin suuntiin. hyvä. Jos olet päässyt tänne asti, niin voit onnitella itseäsi onnistuneesta vähän monimutkaisemman ja useammista palikoista koostuvan liikerutinin rakentamisesta. Mikäli sinä haluat saada lisää tietoa paljasjalkakengistä, paljasjalkailusta, kehon luonnollisesta liikkeestä, sen terveydestä ja hyvinvoinnista ja siitä, miten kehittää sitä helposti ja yksinkertaisesti, niin tykkää tästä videosta, tilaa meidän kanava ja muista painaa pientä kelloa, niin saat muistutuksen aina, kun meiltä tulee uusi video ulos. Kaikki aikaisemmat liikevälipalat siellä löydät tuosta linkistä! Ja me nähdään seuraavan kerran seuraavassa videossa. Joten siihen asti moi vaan!